No niin, tässä on tämä M-Audio Oxygen 61, joka on kotistudioäänittäjän unelma ehkä. Eli tämmöinen midi-kontrolli nappilauta, jolla voi soittaa ja sitten voi ohjata tätä studio-ohjelmaa. Vapaa web-kameraohjelman tuosta sivuun. Ja tässä näkyy Haliosonic, joka on tämä Steinbergin softa-syntetisaattori. Se äänitys, kun tuo videotallennus on päällä. Mutta tuossa näkyy, mitä tapahtuu. Napit menee pohjaan. Tämä on tähän mennessä määritelty näin, että täällä potikat vaihtaa tuossa. Tässä on 8 potikkaa, jotka on konfiguroitu tähän tuohon syntetisaattoriin, niin sitä voidaan säätää noin. Amp-drive on tuossa vähän enemmän säädö tai vähemmän säädö. Nyt tulee ääni vaan tulla webbikameran mikille, kun tämä ei enää onnistu äänitys muuten tässä systeemissä näin. Eli sitten täällä on nämä Reaper Studio-ohjelman niin volumeliuut on tuossa, tämä on konfiguroitunut niihin. Kaikki napit on suunnilleen kerran laitettu. Siinä on mahdollisuuksia vielä tehdä monia kerroksia näistä monille kanaville, mutta niin tässä on nyt, näitä on 8 liukua tai 9 liukua tässä. Noin. Sitten täällä on nämä napit on tuossa, niin näistä on konfiguroitu muuten nappi tuolle raidalle, joka näkyy tuolla noin tuossa. Ja modulaatiopyörä toimii. Konfigurointi ei ollut ihan helppo, että periaatteessa se menee helposti, mutta kuitenkin ei se tullut mitään, jos se olisi osannut hyvin englantia. Piti jättää googlettaa paljon netistä, että millä ongelmat saatiin ratkaistua, mutta sitten se toimii. Ne periaatteessa toimii opettamalla nämä napit. Jos mä vaikka tuosta puran pois, forget tämä, niin nyt tämä potikka ei tee mitään tuossa. Arvo vaihtuu kyllä tuossa näytössä, jossa näkyy sinne, mutta tuolla ei tapahdu mitään. Ja sitten tuosta opetetaan learn command. Noin se lähtee seuraamaan tätä potikkaa. Nyt tuossa on 8 syntetisaattorin säätöä. Ja sitten mikä tärkeintä, täällä on tämä transporttiosasto. Kelaa alkuun ja kelaa loppuun koko tämä moniraitanauhuri, eli studio-ohjelma. Jotakin tapahtuu näytössä ja sitten vaikka tuosta voisi taas vähän vanhoja, niin tuosta mä kelaan alkuun ja tuosta mä laitan äänityksen päälle, niin se lähtee sitten kokeiluversio siitä. Tämä on MIDI-näppäimistö, joka tarkoittaa, että tämä näppäimistö ei sijansa ole vielä soitin, se on vasta puolisoitinta. Ja sitten se soitin on tämä softa virtuaali instrumentti, joka on täällä. Ja tässä on tämä Steinbergin Haliosonic, jossa on hienoja ääniä, hyviä ääniä. Ne on paljon Yamahan ääniä, että on Steinbergin ääni. Reaperissa on semmoiset listat täällä, missä voidaan määritellä kaikkia toimintoja, mitä tässä olisi esimerkiksi
Balanssipotikat voidaan määritellä, jos mä haluan ne määritellä tai jotakin muuta, niin sitten lisäksi vielä tämä. Mutta sitten se on vaan äänitystä ja kokeilemista. Kokeilemista näin.